niin tuolta sit pois haittakseen sen jälkiin. Ei. Tehdään tästä tonne päin. Katsoo se siinä. Toiset saattaa merkata se kohdan yksi jalo eli hankalaa. Joo. Sä näet sen. Ja sit sä menet kierrät sen. Ainakin semmonen hyvin 10 metriä. Jotenkin ajatellut, että se janaa, niin kun se jälki lähtee siitä tonne suuntaan. Se lähtee, mutta kato, kun tässä merkkaat, mulla on tässä, niin mä lähdin tän autoon. Tähän mä merkkaan, että kun ei jälki lähtee Aivan. Niin, et siis takajälki on se, missä sä oot kävellyt sinne. Joo. No niin. Tässäkin voi osa olla just tämmöset, jos on vähän harjoissa, jos on enemmän takajälkiä. Sitä voi vähän ehkä Korostaa. Okei. Ahaa. Niin et sä et tuu niinku täältä sit koiran kanssa, vaan sä tulet tuolta. Niin tuolta keskeltä. Mutta et suoraan siihen merkille kuitenkaan. Vai? Ei siihen merkille kuitenkaan suoraan. Jos se jälki lähtee siitä, halutaan, että koira vetää sen sinne asti, mistä halutaan. Sehän jälki lähtee tuosta. Koira... Okei. Onko se merkki niinku siellä kokeissakin on? Kokeissa usein saattaa olla 1 tai 3 merkkiä. Okei. Ja sä et tiedä, mistä siitä lähtee. Yleensä se lähtee siinä kakkosen kohdilla. Joo. Niin, että sä näet kaavioita, mitä on. Sitten vähän katsoo sitä matkaa. Niin. Siihen, että onko 30-40 sieltä. Ja siinä ei ole mitään sääntöä. On ollut kolmosen kokeet, mutta aina on lähtenyt 2 metriä. Okei. Et se ei niinku... Se vaan pitää luottaa, mutta kyllä silloin kun halutaan, että koira lähtee suoraan. Se saa siitä pisteestä. Kyllä se silloin vaaditaan, että se menee suoraan tuohon. Aivan. Ja sit hän pystyy alkuun helpottaa paljonkin koiraa. Niin lähettää se 5. Niin. Eli se opettaa ensin, että lähtee valmiit jo. Vähän siinä suuntaan. Että mihin se jälki lähtee. Joo. Okei. Sen tarvii kulkea alkumatka niin ilman sitä tavallaan. Niin ilman sitä Ilmasta se ottaa Joo. sen koira siinä. Kyllähän ne monet näkee, kun ne haittelee ja kaikki. Ja... Kyllähän tulee peltojäljellekin, että kun se paalu alkaa lähestyä, niin kyllä ne jo siinä. Joo. Niin. Kyllä mäkin näen melkein omasta koirasta, kun tullaan tohon, että mihin se lähtee. Ja tosta. Enkä pysty mitään tekemään, jos sen päättää, että ne lähtee vasemmaan, niin hän lähtee vasemmaan. Niin. Vaikka sitä yrittäis korjata, kun itse tiedät, mutta jostain syystä tuuli menee tai joku semmonen asia vahvemmin lähtee. Okei, eli se on niinku takajälki. Vähän oikein pakottaa sata. Ota tekee semmosia, jos koira on kova ottaa takajälkeä, niin se annetaan ajaa se takajälki tän takaisin. Ei tuu palkkaa, ei tuu mitään. Lähdetään uusiksi. Aivan. Sitä kauheasti tehnyt, mutta... Ja tosiaan nyt kun mekin 50 on tahottu, kun koirat oppii äkkiä sen, että se lähtee jostain 30. Joo. Kun se vähän tahottiin, että 30. Se on aika pitkä matka kumminkin siitä 40-50. On monesti ollut, että täällä on heilutettu pallo kans, jätetty pallo ja jäljetekijä lähtenyt pois ja se saadaan etenemään siinä suoraan. Tai siellä on ruokaa. Se tulee siihen suoraan vastaan, että sieltä tulee ruoka. Sitten saattaa olla muutama ruoka-askel vielä sinne päin, mihin jälki lähtee. Aivan, Siinä on kaikkia kokeita. Ja sitten on aluksi tehty sillä lailla, että koira on nähnyt, kun jäljetekijä tekee sen jäljen. Aivan, sitä voi kaikki tietää etsiä. vähän. Eli silloin taas ne opetusvaiheessa, niin se voi opettaa ihan näkyy. Näkösysteemiä. Kaikki kannattaa aina kokeilla. Ja ne ei tosiaan mene siitä kerrasta ulos. Ei, eikä Et jos niitä viidastakaan. kokeilee. Mä oon jotenkin, kun mä oon lukenut, mä oon tajunnut ihan väärin, että en mä tiedä mitään. Niin mäkin oon niinku ajatellut jotenkin herroa. Tähän on Juu. tallattu se tämmönen niinku. Juu. Ja sit tästä lähtee sellaisia, joku on niin
missä pitkin se pitää lähteä. Mä oon niinku, No, mä sain silleen. Sen takia mäkin halusin, että näytä Joo. konkreettisesti. Joo, en Joo. ikinä niistä ohjeista. Joo. Ne on jotenkin sellaiset, että siinä ei ole tarpeeksi yksityiskohtaisia. Ei niin. Juu. Tolleen niinku, Et kun ei sun sulla täytyy niinku mitään pettää pohjaa. mettäpuoleen kuitenkin päästä, niin sun on pakko käydä sitä mettää pitkin ja vaan sieltä kääntyy Joo. toisen systeemin on. No on kaikki nuo ohjeet, ne on kirjoitettu kauheasti. Joo, ei niin ymmärrä. Ei. Sit jos sä tiedät, että on siellä jotain pohjaa, kun ei oo mitään, niin sit tarvitsisi olla... Täällä mullekin on opetettu, että virallisina on Ja täällä. samalla lailla, että en mä mäkin aika tiennyt peltojäljestä yhtään hevokukkuukaan ennen kuin mä menin ensimmäiseen leirille, missä joku kokenut kouluttaja mulle kertoi sen, että miten sä lähdet sitä niin tekemään. Joo. Tai toki me koulussa nyt siihen vähän, mutta kun se oli sitten taas virkakoiria, mitä siellä koulutettiin, niin se on vähän erilaista. Et siellä ei tehdä semmoista kuin mitä kokeessa, koska siellä on niitä poliisia näiden koiria, mitkä joutuu niinku hakemaan maastosta. Ja silloin se on taas ihan yksi ja sama, että hakeeko se ilma- vai maavainoisesti, kunhan se nyt löytää. Et se on hyvin samantyylistä kuin tämä metsänjälki. Joo. Vaikka väliin niitä tehtiinkin pelloon. Joo. Ja verijälki on ilmeisesti siinäkin nyt säännöt muuttuu, mutta siinä on tallattu se verialue. Joo. Mikä Se ennen niinku koira siihen vietiin siihen. Se sai rauhassa haistella Joo. ja sitten se lähetettiin siihen. Mutta mä en tiedä, muuttuuko nyt säännöt, että se koira joutuu vähän hakemaan sitä Okei. välialoituspaikkaa. Mutta en ole nyt ihan varma, kun en laji. No ei niistä, kato kun ne just muuttuu kaikki ja sitten ei oo niinku... Mä sanoin, että Meijästä esimerkiksi mä luin, niin joka paikassa on samat ohjeet, mutta missään ei selvinnyt se, että saaks mä hidastaa sitä koiraa sit hihnasta. Saa ja pitää, kun et sä voi Niin, meijästäkään mut sitä. Se ei lue Ei ne missään, vaan se luekaan, pidetään itsestäänselvyytenä. Joo, Ja joo, mä koska sanoin, että tuomari ei juokseeko se juokse. tuomari mun kanssa ja niinku jos hyppää tuomari ei- lönkkärikyytiin, nyt mennään. 1,5 kilometriä sillä kyllä viitti itekään juosta. Niin, siis sitä just mä saan tehdä, mä jumalauta ikään. Se on ensimmäisen 100 metriä jälkeen nilkat poikki. No, joo. Mut se ei lue missään. Ei. Se ei niinku selvii Joo, missään. niin se on hirveä semmoset, mitkä tulee sit vasta siinä, että miten se tuomari tulee siellä mukaan. Niin. Et selvitään niinku pellosta kai. Ainoa mikä mun mielestä suojelukoeohjeessa, niin siellä on ihan selkeät ohjeet, että se koira ei saa juosta. Siellä lukee ihan selkeästi, että kävelyvauhti. Reipasta, normaali tai reipasta Joo. kävelyvauhti. Mä sitten niinku, että nämä ohjeet on hirveän hyvät, jos niinku olisi vielä sellainen perustyhmä, se ihan niinku, millaiset kengät laitat jalkaan. Silloinhan ne pitäis lähteä. Niin, siitä, siis että sitä mitä just. sä tarvit, niinku varusteet siitä, Joo. missä. Mä oon ite aina jälkeen 6 tykännyt, metrin että on liina. mahdollisimman Mut iso sit siinä kuviot. 6 metrin kengäpohjat, liinassa, niin siinä ei jotta se myöskään rikkoo mainit kuusen. sitä, että Tennarilla millaista ei rikkoo. materiaalia, Joo. että siellä ei saa olla käsilenkkiä, siellä ei saa olla solmu, Joo. mitkä sitten on tullut muut kautta tietoa. Joo, Mä sanoin, että nämä ohjeet on niinku hirveän hyvät semmoisia, ketä oikeasti jo tietää siitä. niin. Se ei aloittelija todellakaan. Mä oon joskus miettinyt, että täytyisi tehdä joku semmonen PDF niinku aloittelijat, aloittelevalle jälkikoiralle. Kannattaa ottaa vettä mukaan, kun lähdet mettään. Ja just tämmösiä. Voi kauhean jano, meille taaska Mutta vettä siis se, mukaan. että niin esimerkiksi, että jos sulla on joku tyyli 1,5 kilometriä mettässä jälkeen ja sitten se alusta onkin jotain tosi kuivaa, kun harjavalssakin on usein. Tosi kuivaa se pohja.